Silloin tapahtui sellainen murros, jossa me ei olla enää mukaan. Mutta ilman muuta tämä vastaus on, kyllä, kyllä se silloin koettiin sukupolvi. Meillä on kuitenkin sellainen kulttuurinen tausta, korkeakoulutus, yliopistoyhteys. Ajattelevat itsestään, että heillä on tehtävä ja valistavat tätä tehtävää muille valistettaville. Se on totta ja sitä läppää on se omalla ja toinen kysymys on, että mihin me tarvitsemme 68, miksi se dynamisoi edelleenkin tätä meidän muistiin kerrostumaan niin, että mun on kirjoittanut. Tapahtui, tapahtui jotakin, aivan juuri näin on, mutta että katsomme sitä kriittisesti, se on nykysukupolven tehtävä, niin kuin tässä tulee tämä traditio ja murroksen dynamiikka. Storia ei pidä hyväksyä sellaisena, vaan pitää olla kriittinen ja katsoa. Ja mun teesini on, että sukupolvi ei ole riittävä ihmisen identiteetin selittäjä. Se kuva, se paletti on paljon kiehtovampi ja moniarvoisempi. Ilman muuta tämä vastaus on, kyllä, kyllä se silloin koettiin sukupolven. J.P. Roos, sä elit sinä aikana, kun sä olet Yhdysvalloissa ja Helsingissä, ja oliko se murros sun mielestä myytti vai oliko se täyttä todellisuutta? Vastaapas Laurinalle. No, minä löysin sen murroksen vasta sitten paljon myöhemmin, kun luin suomalaisten elämäkertoja tuossa 70-luvun lopulla ja oivalsin, miten valtavia muutoksia ihmisten elämässä just silloin, just tähän aikaan tapahtui. Tukea, niin eikä ei ollut tuottajia, mutta tyypit menee kadulle ja alkaa kuvaamaan sitä, mitä tapahtuu. Ja siihen tuo filmi Hullu, niin koko se maailmanelokuvan mullistus, suurin uusien aaltojen mullistus, joka tuolla maailmaa, niin oli tilaus tuollaisen lehdellä, se tapahtui sitten 68. Siitä tuli hyvin nopeasti, kun se 60-luvun henki elokuvan tekemisessä niin kadotettiin sen takia, koska tänne perustettiin kaiken maailmanelokuvassa ja tietä muita systeemejä ja tuotantopolitiikka ei onnistu niin totaalisesti, niin 70-luvun mittaan tuosta tuli sitten elokuvapoliittinen julkaisu, joka yritti olla, että oli suojella suomalaista elokuvaa. Se, että miksi, siksi, koska yksinkertaisesti niin tuollaista, se on täysin unohdettu, mitä niin silloin tehtyä ja mitään syitä, mitä takia elokuvia ja elokuvia journalismia ja esseistiikkaa ei voisi tehdä saada meidän ylipäivänä. Perustettiin tosissaan Pariisin mellakoiden jälkimainingeissa, kuten kirjassa sanotaan, ja kritiikin kohteena olivat elokuvasäätiö Yle, tai ovat olleet vuosien varrella, elokuvasäätiö Yle, Spede, Coca-Cola, riistokapitalismi, narsistinen populismi, hengetön kaupallinen tuonti elokuva, sieluttomat ja pikkusieluiset ymmärtämättömät kulttuuribyrokraatit, ja haalennettua kokouspullaa oravan lailla nakertavat leipääntyneet virkamiehet, valtakunnan päälehtien tonttumaiset elokuva-arvostelijat sekä kaikenlainen yleinen ja ylellinen porvarillinen vimmoilu. Ja